Epäi rasvanäppiset mulkut. Maissamme Karl jatketaan. Nyt on iskellyt nälkä, joten syödään täältä yksi makkarapaketti naamariin. Otetaan vähän vettä. Pertäs voi pistää saunan päälle, mutta enpä taida. Ja se kello on. Se on 4 päivällä ilmeisestikin, koska on noin valossa. Täällä meillä on satsuma aika hyvässä vaiheessa. Moottori laskettiin viimeksi paikalleen. Ja sähköt olisi seuraavat, mikä pitäisi saada kitaraan. Tämän laittaminen sitten taas tulee olemaan tuskasta, koska en taas kyllä muista yhtään mihin kohtaan nää täällä tulee. Tossahan näkyy olevankin. Sähköihin tulee, itse asiassa nyt saatana, anteeksi, sähköt, 2x8. Missä mulla tuolla? Kuka sen tänne on jättänyt? 2x8, niin kuin mä sanoin. Nyt tulee varmaankin tuohon pönttöön. No. Tuolla. Siellä oli sillä kaveri. Fuel Strainer. Se on nyt se, mitä mä yritin viimeksi kanssa laittaa, mutta ei se halunnut löytää paikkaansa. Mutta se tulee mun mielestä edelleenkin tänne nurkkaan. Sitä on vaikea saada paikalle. Mä huomasin, kun etsin itse tämän ratkaisua, niin näkyy se on tohon kohtaan. Niin että siellä on joku muukin oikein hakemalla hakenut tätä, että mihin hittoon se tulee. 1x8 miljoonaa, niin se, no, sehän käy meille oikein muksusti, kun tonne on vaan, no, yksi paikka. Jäähdytin. Tulee tää eteen. Noniin. Siihen eteen. Se on 4x7. Tuo kaveri. Sinne. Ja sinne. No, missä se nyt on kaksi muuta? Siellä on yksi. Siellä on toinen. Sitten on taas nämä letkut. Nämä on mun mielestä hankalia. Ensimmäinen menee vielä ok. Nyt mä sanoin noin, niin varmaan menee. Se tuli johonkin tähän. Heti eteen. Noin. Näin me kiinni millään. Sitten kakkonen oli vähän haastavampi löydettävä. Se tuli ainakin tänne taakse. Noin. Sitten tää kolmas onkin sitten pirullinen paski, ja sitä ei mennä löytää millään. Mihin se tulee? Kato, se näkyy saman tien sen. Mut eipähän näy enää. Tätä ei meinaa kyllä. Hitsi, nehän meni helposti tällä kertaa. Oil-filtteri meillä on paikallaan, eikö ole? Ops. Eikä oil-filtteri, kun se on täällä hyllyllä. Siinä katsotaan taas teille, mihin kohtaan se tulee, mutta se tulee johonkin aika tossa. Ja tää pyöritään taas niinku... Pyöritään vaan paikallensa. Oil-filtteri. Tässä kohtaa tulis nää. Ja sit sen jälkeen... Tääkin siis tulee ratti, mutta ratti mulla ei ole paikallaan. Sit tulis nää Gearlinkit ja... Sieltä tulee Gearlinkit jossa kohtaa. Eiku Clutchline ja Brakeline, niin ne tulis tossa seuraavaksi. Nää mä oon laittanut tänne, koska mun mielestä se menee fiksummin näin päin. Ratti jos sitten, sit ohje sanoo, että bensatankki, mut se oli paikallaan. Sen mä laitoin jossain kauan aikaa sitten. Vaihdekeppi. Tulis tänne.
jos vaan suostus menemään. No. Olisiko ystävällinen ja... Mene sitten sinne paikalle. Come on! Siihen. Vaihekeppiin tulee 3x6. 3x6. Tuo kaveri. Jops. Noin. Toinen. Kolmas. Gear stick. Gear linkage. Onko se tämä? Eikö tää on vaihejuttu? Eikö se on just se? Tää menee muistot alapuolta parhaiten, tai luulisin ainakin, ajattelisin näin. Se, että meneekö se, niin en tiedä. No, siinä näkyy. Noin. Gear linkage 3x6. Ei kun 3x5, perkele, se pitää käydä vaihtaa se. Muistanko mä enää mihin kohtaan se tuli. Aina välillä jumahtaa tää ukko, että ei enää kulje kuin hitaasti. 3x5. Siinä on 2. Eiku 1. 2. Järki sanoi, että tässä olisi sitten niinku täällä se toinen, kai viimeinen. Mut se ei oo täällä. Mikä tossa vilahtee? Mikään. Tän takia mä tykkään pitää tän auton tästä ylhäällä. Niinku, tai tässä... Mikä öljy muuttuu tän tonkaan. Tän päällä. Koska tän täytyy sit vähän helpompi yrittää kuikulla näitä alapuolen osia. No on edelleen nää 2 kaveri täällä, mutta ne on pistetty kiinni. Mihin hittoon tästä tulee 3? Näköjään tonne. Sitten me olemme seuraavaksi mennä semmoisessa kohdassa kun... Jaa, dashboard. Tai itseasiassa dash. Ensin tänne. Noin. 2x10. 10 on tuo kaveri. Ja sitten 9 tuli toi. Pistänkö me tuohon kellon vai kierroslukumittari? Mä laitan kellon siihen nyt ainakin aluksi. Meneekö siihen tästä näin ihan vaan näin? Naps. No. Noin. 2x7 tarvitsee se. Ei mut väärä. Oletko te 6? Tossa on 7. Ja sitten dashboard meters 2x6. 6. Ja paikallensa. Nyt se taas hyppii tää auto, kun sopivasti noilla osilla tökkii, niin se lähtee hyppimään. Se on ikävä juttu. Dashboard meitä radioen laita, valojen laita, grillien laita. Tässä on aika lailla kaikki, mitä tää auto tarvitsee, että se käynnistyy, paitsi noi nesteet. Täällä oli muuten joku pultti, mikä mulla piti kiristää. Muistan, kun joku striimissä sanoi, että sieltä on kiristämättä joku. Nyt en tiedä yhtään. Tuskin sanotaan... No mennään tosta 7. Joka 8. 7. Ei. Ei. Nyt meni hyppäs yhden yli. Hyppäskö se? Näkikö joku?
Tämä hakua muuttaa näitä jakovamien tai siis pulttien kanssa, kun tämä on samalla tsekata nämä muutama muu, että onko ne kiinni. Sieltä löytyy. Toi mulle jäi, on jäänyt kiinni, tai siis auki aikaisemmin, ja se on aiheuttanut sitten ongelmia. Hei, käsijarru puuttuu tästä vielä. Tässä mä en ymmärrä, miksi tää tota käskee laittaa tässä välissä kaikkea muuta ja käsijarru tulee. Ja noin korin ulkoisilla osilla on mitään tekemistä auton toiminnallisuuden kanssa. Sattuisiko nää käymään tohon? No eipä tietenkään. Toiminnallisuuden kannalla mitään tekemistä. Käsijarru 4x8. Sitten vielä 1x5. Napsmäärä. 1x5. Ja tuonne tuonne taakse. Nyt siinä periaatteessa olisi kaikki tarpeen, niin kuin pakolliset osat, paitsi penkki puuttuu. Kuljettajan penkki. Ei kun kuljettajan penkki. On luonnollisesti aika tärkeä. Tuossa on ärsyttävä, kun se lähtee juoksemaan tuonne. Siit. 4x9. Noin. Hopla. Mitä täytyy tuolta? Noin. Sitten aletaan täyttelee nesteitä. Näihin menee kaikkiin kolmeen tää sama litku. Jarruneste. Viedään vaan tuohon päälle ja... Ops. No. Nyt mä en tiedä, mikä se näistä täyttää. Jonkin se noista täyttää, toivottavasti se nyt on... Se ei riittänyt. Otetaan toinen pullo. Ops. No vitsi, nyt meni kiinni toi... Seuraava. Sinne vähän lisää. Onko tää kaikki nyt? Sinne menis vielä. Koska tuohon päälle nousta, kun se... Sitten se menee pieleen. Uskallanko mä nousta tähän päälle? No varmaan lopuksi tässä kanisterissa... tai pöntöstä nesteet, vai onko se tyhjä? Ei. Ehkä se loppu. Mulla pitäisi olla tällä vielä yksi jossain. Täällä. No. Näitä kannattaa ostaa kolme. Mä en muista, oliko niitä kahdella pärjää, mutta tota... Oh-oh. Mutta tota... Suosittelen ostamaan sen kolme. Sinne menis vielä. Noin kaksi on täynnä, mutta onko se ensimmäinen? Täytä nyt. Tässä kanssa on ehkä tässä silleen, että yksitellen korkki auki, niin tietää, että milloin se täyttyy mihinkin. Mikä se teistä nyt on, joka... Tuolta täältä puuttuu vielä vähän. Mä luulen, että se nyt on ihan ok. Pistetään tää, mikä on... Ja sisältää nesteitä, niin tonne hyllylle. Sitten täältä korkit kiinni. Noin, ja... Sitten öljyä. Kaadetaan tonne motin sisään.
tässä menee oma aikansa, kun se noin öljyttää. Että mä en tiedä, onko tää tota, onko toi pönttö tyhjä ton jälkeen, vai jääkö sinne vielä, jääkö sinne lisää? Jäädytin nestettä, meillä ei ole täällä. Tää on muuten, joku noin tyhjiä pulloja noin vissiinkin. Jäädytin neste. Oh-oh. No, onko tää tyhjä tää purkki? Ei se voi olla tyhjä. Mitäs tämä... Ei lähde täyttämään sitä. Siitä, noni. Minä ajattelin, että se voi olla tyhjä, kun se on vasta kaupasta haettu. Saakeli Teimo, jos se olisi myynyt mulle vajaan purki. Noin, se täyttyy siitä kans ja sinne motti kiinni. Joku toi korkki kiinni. Tää on bensakanisteri ja täytetään vielä itse auto. Tai siis bensiinisäiliöllä. Vaan löytään sopiva paikka siitä. Lorisee bensat sisälle. Voi mennä vähän ohittekin, kun on näin suurpiirteinen tää lorotusasento, mutta tää ei riitä kuin puoleen tankkiin tää kanisterin sisältö. Mikä on sinänsä ongelma, koska tässä kun eka kerran tänne käynnistin, ajelin tonne Teemon kaupalle, niin bensat loppui just sille, että se vapaalahin pyörii sen tarpeeksi lähdestä niin, tankkeja. Nyt se periaatteessa olisi valmis käynnistettäväksi. Pelottaa aika paljon. En voi valehdella siinä asiassa. Käyn tallentamassa ja katsotaan sitten vielä, mitä tapahtuu. Pitäisi tämä nukkuma mennä kyllä ihan justiinsa, mutta katsotaan, ehitäänkö me testaamaan tätä vähän. Nyt ensimmäinen käynnistys. Tarvitaan ryyppyä. Lisää ryyppyä. Miksi me ei käynnisty? Ops. Vaihteisto toimii. Ainakin kaasupuolin toimii. Joukki on täysillä. Joku on nyt kiristämättä jossain. Taas joukki pois. Okei. Se käynnistyy. Seuraavaksi otamme taas uskollisen työkalupakin. Muistaakseni se 4x7. Irrotaan tämä. Kansi täältä pois. Pitäis hirveesti jos aikaa tästä osa. Mikä on tuotanto irrotin? Se on joku väärä. No. Se on vielä joku ruuvia. Pultti. Auki. Toi on auki. Tuolla. Tämä mitä tuon ruuvimeisseli. Tämä voi mennä ihan väärin, mitä mä tässä sanon, joten älkää taas uskoa, mitä mä teen. Tää pikkasen lähemmäs. Mut mä uskallan mennä, kun tää tippuu tää auto saanut monttua. Tässä säädetään alaspäin ruuvia, kun se rupeaa tikittää. Sitten kun se tikittää, niin käännetään ylöspäin. Tikitys loppuu.
tuu ollenkaan. Vitsit, kun mä sen nappu. Helppo tikittää siitä. Noin. Tsekataan, että mä kaikki pultit oli nyt kiinni, kun mä äsken sähnäsin sen kanssa. Kyllä näitä solo. Tän pikkasen kokeilla. Tää menee jännän paikalle puolelle kyllä. Kyllä, kaasutus toimii. Voisiko laittaa tän tuohon paikalleen. Voisiko mennä, kiitos, ystävällisesti siihen? Noin. On ihan varma, että pyöriks toi. Tuo hihna oikeassa tiukkuudessa tuolla. Sitten tässäkään säätää vielä kaasutinta, jota mä en osaa kyllä tehdä. Mutta tuo savu pitäisi saada vaaleammaksi. Näköis jostain löytää nyt sitten nyt vaaleeni toi. Ei tummaks. Nyt on vaalempi toi savu. Tummeni. Mä en oikein tiedä. Oliko siinä? Mikäs meillä on? Mä tässä kohtas mennä pistää kierroslukumittari päälle. Tässä toi ryyppi täysillä. Ryyppi täysillä. Nyt on aika savusta meininkiä. Tai niitä on tummaa savua. Ei se nyt oikein vaalenne siitä kyllä. Tääkö mä tämän väärin? Tummaa. Se on kyllä hyvin tummaa. Rakempa toiseen suuntaan. Tästä tarvitsisi semmosen hiiren, mikä rullaa 100 kiloa. No perkele, pysy paikalla. Sitä on kyllä vaalea, että olisi kuinka rullaa. Tarvitsisi choke pois päältä. Choke. Nyt se meni vaan pahemmaksi. Tää on taas ihan mustaa tää savu. Savu oli mustaa. Mitikö hivaatteessa? Missä se nyt toi cycling proof taas? Lähetäpä takaisin päin. Joku tää ei pysy paikallaan tää hiiren. Liikkuu koko ajan. Nyt on vaaleampi toi savu. Katsotaan vielä, saadaanko tää liikkeelle. Ei, ratti on taas irti. Se oli muistaakseni 2x10. Ei, 1x10. Ohjaus ei toimi, jos rattia kiinni. Katsotaan. Pakki päälle ja ainakin käsijarru on päällä.
puolta aika paljon. Jarrut ei toimi. Ohjaus ei kyllä. Jarrut ei toimi ollenkaan. Tänne lähtee nukkumaan ja tutkitaan huomenna lisää, mikä olisi homman nimi sitten seuraava. Tallennus ja nukkumaan. Huomenna palaamme asiaan. Pelin huomenna. Ei välttämättä siinä, kun tämä video tulee olla huomenna. Hei hei!